Borta totalt 64 femte avdelning totalt förans tredje och dagens två första stor kärn struck nummer 8 Arctic Passion. Lähtö otto liikkeelle starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään kolmes Tonal Ocean kiitolaukalla liikkeelle ja ulkoradoille. Yksi Merit pitää sisäradalta johtopaikan, kaksi Fire Spruce johtavan kantaan. Neljä Bolses Lili toista rataa ensimmäisenä, viisi Kallela Elaisa kolmatta. Hylätty kolme Stone Isle Ocean, pitkä laukka, hylätty kolme Stone Isle Ocean. Kuusi Freemi sisärataa kolmantena ja nyt kärkipaikkaa kyselemään viisi Kallela Elaisa ja pääsee sinne, kun ollaan ensimmäistä kertaa takasuoralla. Kallela Elaisana tahtiin avauspuolikasta tähdessä aikaan 12,0. Yksi Merit seuraa johtavaa, kaksi Fire Spruce kolmas sisällä, neljäntenä sisärataa kuusi Freemi. Sen takana seitsemän Ranskeri ja porukan hänille on pakittanut neljä Bosses Lili. Takakarteesta 1400 metriä matkaa maaliin ja viisi Kallela Elaisa hallitsee tilannetta kärjessä, rauhoittaa vauhtia. Yksi Merit seuraa johtavaa ja nyt seitsemän Ranch Kelly, vuoden hevonen 2018, etenee toista rataa pitkin kohti kärkeä. Neljä Bosses Lili toisessa ulkona, kaksi Fire Spruce kolmas sisällä, neljä sisällä, kuusi Free Me. 1000 metrin väliajaksi saadaan 16.5, ainoastaan kahta yhtä toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja viisi Kallela Elaisa johtaa takanaan yksi Meritte, serinalla seitsemän Ranch Kelly, toisena toista rataa neljä Bosses Lili, kaksi Fire Spruce jatkaa kolmas sisällä, kuusi Free Me, neljä sisällä ja tallikaaretta mennään. Kärjessä jälleen vauhti kiihtyy, kun viisi Kallela Elaisa lisää vauhtia, yksi Meritte seuraa johtavaa, seitsemän Ranch Kelly toista rataa pitkin. Sen sisäpuolella kolmannen sisällä kaksi Fire Spruce, toisessa ulkona neljä Bosses Lili. Nyt saa Ranch Kelly vauhtia päälle, kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla. Kolmannen puolikkaan väliä eikä Kallela Elaisan tahtiin 14,5. Yksi Merit seuraa johtavaa, sen rinnalla seitsemän Ranch Kelly, neljä Bosses Lili toisessa ulkona. Sillä ei ole kuitenkaan otetta tällä hetkellä Ranch Kellyin, kuten ei myöskään Fire Sprucella numeron yksi Merit. Ja seitsemän Ranch Kelly on jo aivan johtavan numeron viisi Kallela Elaisa kupeella. Tiukka matsi luvassa. 300 metriä matkaa maaliin. Viisi Kallela Elaisa johtaa. Seitsemän Ranch Kelly tulee rinnalle. 200 metriä matkaa maaliin. Rintarinnan tammat loppu suoraan. Viisi Kallela Elaisa johtanut koko matkan. Seitsemän Ranch Kelly punnertaa rinnalle ja ohitse, kun 100 metriä matkaa maaliin. Seitsemän Ranch Kelly jatkaa kautta tappioitta. Viisi Kallela Elaisa johtaa. Kakkosena yksi Merit. Kolmanneksi ykkönen on seitsemän Ranch Kelly. Viimeiset 500 metriä 11.0, siis 500 metriä 11.0. Seuraavan lähdön 9 esittely 5 minuuttia. 5 minuuttia till de Villering, lopp nio. Lähdön 8 Tammatähden voittajaksi vahvistetaan numero 7 Ranch Kelly, 14.6 voittoaika. Anne Luttinen karkaa tarkkoalueelle juhlimaan, mutta jutellaan Torvisen Hannun kanssa.
Ensinnäkin lähtökiihdytyksestä, millä mielin tarkkailette tilannetta? No joo, että ei meillä siinä ollut asiaa nopeampien matkaan tänään ja lähdettiin niin kuin tarkkaille ja katsottiin miten muut sitten, miten ne juoksuasetelut muodostuu sitten ja tehdään sitten me jossakin vaiheessa ratkaisuja. Hiljaa hivuttauduitte toista rataa pitkin eteenpäin. Miltä hevonen tuntui siinä ennen päätöspuolikasta? No se on semmoinen vähän niin kuin nihkeä. Tietenkin Markku jo lähti ajamaan takasuoralle jo reipasta ja koitti tehdä niin kuin meidän asiasta tosi hankalaa. Ja se tuntui jo vikaan kurviin, että onkohan Markulla vielä paljon varaa. Että kuitenkin vasta tälläkin toinen tartti nyt kuitenkin pitkän tauon jälkeen. Ja ei missään nimessä niin kuin parhaassa terässä, mutta on se vaan jotenkin hieno hevonen, että se osaa kyllä hienosti kilpailla, että loppusuoralle kun tultiin, niin vielä pykältiin ihan itse, että voitti niin kuin tosi helposti kuitenkin. On se vaan upea tamma, onnittelut. Kiitos paljon. Lähdön 8 Tammatähden voiton vie illan Toto 64 kierroksen suuri suosikki numero 7 Ranch Kelly. Katri Rantala on Ranch Kellyn kasvattaja. Kelly's Team Mäntyharjulta omistaa. Heidi Konga hoitaa, Anneluttinen valmentaja Hannu Torvinen oli ohjaksissa. 14.6 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa on Vermosta Tiina Harinen. Esittelyyn on aikaa 1 minuutti. Defileering on 1 minuutti. Lähdön 8 vahvistettu tulojärjestys on 7-5-1. Shoo.